Mä tykkään punkista, koska se tuotti mulle elämään paljon iloa. Mistä tykkäät? Mä tykkään räpistä, kun räppi on parempaa kuin punkkia. Punkki on vittu, se on vaan joku pölypunkki sängyn alla. Ei sellaisista voi tykätä, ne on hirveitä hyviä. Räppi on parasta, kun voi olla räppi ja sit on räppikäppi ja niin se on kivaa, kun on räppi. No tämä heavy on sen takia paljon parempaa, koska siinä huuvetaan toisin kuin räpissä, siinä vaan homoillaan. Ja mulla on tämmönen tosi heavymäinen kampaus. Me pystyn tappamaan näillä piikeillä aika hyvinkin asioita, jos mä vaan nyt haluaisin. Mä voisin tappaa sutkin nyt näillä, että heavy on parempaa sen takia. Mut poppi on parempaa, koska kun kuuntelee poppia, niin voi syödä samalla popparia ja sit voi itekin olla popparia. Sit voi olla samiksi oman ruokansa kanssa ja mä voin työntää ne popparit sun kurkusta alas ja sä kuolet, kun mä oon niin poppi. Mulla on niin paljon popparia. Mutta kun sä tykkäät räpistä, sä tykkäät popista ja sit kun me pystyn tälleen, mä kun kuuntelen heavy metallia, niin toinen juttu mitä mä tykkään on rocki, koska mä voin roiskia rockilla ja sit kun se roiskuu ympäri, sitten mä vähän niinku omistan sen roiskuavan alueen. Jos mä roiskin vaan sun päälle ja sun tyhmän poppis ja räppis päälle, niin mä omistan sen ja voin vaikuttaa siihen, minkälaisessa kuvassa paremmin tai niinku myöhemmin. Sitten tulee heavy ja sitten ei ole enää poppi eikä räppi. Poppi ja räppi on parasta, koska sit on vielä hip-hoppi. Ja sit voi olla hoppia, räppiä, hip-hoppia, poppi. Ja räppipoppi poppikatti ja hippihoppi ja teletappi. Mehukatti on parempaa. Oikeat rokkarit tykkää juo mehukattia. Se on semmoista tosi raskasta E-ainesotkua ja me tykätään E-aineista. Mäkin tykkään E-aineista, ne tulee pillerin muodossa niitä E-pillereitä.